Ohjelman tarjoaa suomikasino.com. Kanada, se on aina esimerkiksi tuollaisia World Cupeihin ja olympialaisiin, kun tuossa ollaan mennä vuosina menty ja se tehdään se long list, eli se pitkä lista niistä pelaajilla, niin niillä kanadalaisilla, niillä on yli 300 pelaajaa listalla, kun meillä Suomella on sitten vähän toista sataa, että se kertoo sitä tasosta ja laadusta, mikä heillä on. Ja kelataan vähän vuosia taaksepäin, niin Kanadaan välillä ei päässyt 4 joukkoa muutamana vuonna peräkkäin, joka aiheutti kauhean kalapaliikin Kanadan liitossa ja Kanadan kansassa, koska lätkä on siellä ykkönen, jonka jälkeen niiden reagointi on ollut täysin niin kuin muuttunut ihan täysin. Eli nyt niillä on tavoitteet selvät, se on MM-kulta. Katsoo tuossa pari vuotta taaksepäin, kun ne veti tsekeissä, pisti finaalissa 6-1 Venäjää turpaan, niin kerta kaikkiaan palasi fantastisia jääkiekkoa. Ja ne tietää tänä päivänä, kun ne tulee tänne, mitä niiltä odotetaan. Pitää olla liikkuva joukkue, ei kärsi tyhmiä jäähyjä ja ennen kaikkea tänne tullaan pelaamaan. Että tänne ei tulla lomalle, vaan tänne tullaan pelaa. Niin tämä niiden asenne, että tämä on niin kuin, mun mielestä vähän niin kuin surkuhupasaa, kun välillä puhutaan, että nyt Suomella on EHT-joukkue ja Kanadalla on joku P-maajoukkue tai jotain. Hei, ne on maailmanluokan jätkiä. Ja sitten kun ruvetaan katsoa tämän Nikkarin jätkiä, että siellä on kavereita, kellä palkkapussi on useita miljoonia, niin se ruvetaan oikeasti katsoa, että onko sinä sen arvoinen. Pelaatko sinä sen arvoisesti? Eli kyllä pelaajillakin on siinä tiedätkö, paineet tulla tänne ja suorittaa ja pelata hyvin, koska tässä puhutaan myös työpaikoista ja omasta niin kuin kunniasta ja sitten ennen kaikkea sitä ylpeydestä, mikä Kanadalla on. Ohjelman tarjoaa suomikasino.com.